Hello kaikki YouTuben katselijat. Tässä on tuossa kesä. Se kaikki tietääkin onneksi. Ei tarvitse enää koulun penkkiä kuluttaa. Pääsee kesälomaan ja minä lähdin Ruotsiin ja täältä tulee joka mukana oleta muitakin YouTubettajia. Ei toimi. Ei oo haju. Meillä on pihat hirttis kesää. Täältä tulee juusto XD, kaalipää, sitten joitakin muitakin. Kesällä pitäisi tulla enemmän videoita kuin tässä nyt yhteensä tässä tullut. Toivottavasti. Taidan tilata netistä oman kameran. Tämmönen kuin webbikamera. Ehkä verkkokaupasta. Se löytyy parempia ihan hyväkin. Kesällä tuo aika varmasti GTA 5 videoita. Mega pepsiä. Alkaa todista. Pepsiä liikaa, pepsiä liikaa. Vaikka minä lähden Ruotsiin ja siellä sitten menen Lisebergiin, Pohjanmaan Surpan huvipuistoon. Nyt on LV. Mutta nämä kaikki videot, mitä tästä nyt tulee, on alle vartin videota. Mä yritän nyt saada tämän yli vartin juttuun toimimaan. Mutta väliaikaisesti tulee nyt tämmösiä vartin videoita alle vartissa. Mutta hei sulle ja videota taas tulee kun tulee ja kesäloma alkaa ja heippa vaan!